Tea time! Mä olin kerran työhaastattelussa, jossa se työnantaja kysyi multa kaikkia kyssäreitä, mitkä edes liittynyt siihen duuniin, mistä mun juuret on, onko siellä isoja perheitä, haluuks mä ison perheen. Ja mä olin nuori, tyhmä ja tietämätön ja halusin sen duunin niin pahasti, että mä sitten lähdin vastaan niihin tosi tunnollisesti. Myöhemmin sain kuulla, että noita asioita ei todellakaan olisi saanut kysyä ja mun ei olisi todellakaan tarvinnut vasta niihin asioihin. Joten nyt mä haluan kertoa sulle ainakin 4 asiaa, mitä työnantaja ei saa kysyä sulta. Let's go! Armeijassa käyminen, perhesuunnitelmat, harrastukset tai edes sun ikä. Ja tiesitkö, että työnantaja ei myöskään saa etsiä sua somesta, ellet oo maininnut sitä erikseen sun työhakemuksessa tai CV:ssä. Työnantaja ei myöskään saa googlata sua. No mitä ne sit saa kysyä? No, oikeastaan vain niitä asioita, mitkä on tärkeitä sen työtehtävän kannalta. Kuten esimerkiksi sun koulutus, osaaminen, työkokemus. Eli basically kaikki muu on kärjistäen kiellettyä. Ja mä niin ymmärrän ja tiedän, että se voi olla välillä vaikea olla vastaamatta, koska sä et halua vaikuttaa jotenkin nyrpeältä tai epäsosiaaliselta. Yksi asia, mikä voisi jeesaa, on valmiiksi miettiä jotain vastauksia tällaisiin tilanteisiin. Kuten esim. Jos sulta kysytäänkin perhesuunnitelmista, niin sä voit vaan vastata, että Mun perhesuunnitelmat eivät vaikuta mun työntekooni. tai jos sulta kysytään sun tulevaisuuden suunnitelmista, niin ei kannata vasta kuin vain siihen, mitä suunnittelee sen työn osalta. Ja tykkäähän tässä tai kommentoi alle, niin nehän jatkossakin sun fypillä, koska on tää elämä yksi työmaa, mutta yhdessä me selvitään siitä. Eiks niin? Siihen asti, ciao! Mwah!